Oikein hirvittävää päivää ja tervetuloa helvettiin. Mä oon tällä hetkellä Singaporen helvettimuseossa. Mä oon tänään liikenteessä pari mun paikallisen kaverin kanssa, jotka on ollut aikoinaan tuolla vuosia sitten Suomessa. On tutustunut heihin siellä ja he on järkännyt nyt sitten ohjelmaa tälle päivälle. Vähän semmosia paikkoja, mihin ei ehkä olisi tullut niinku muuten mentyä. Ja yksi on ehdottomasti tää helvettimuseo. Tää on itse asiassa 80 vuotta vanha, yli 80 vuotta vanha teemapuisto, ne sanoo oikeastaan, josta osa on sitten tää museo. Ja tää on Tiger Boomin kehittäneiden veljesten rakennuttava paikka. Silloin siis yli 80 vuotta sitten. Ja me käytiin tässä just äsken opastetulla kierroksella. Meille selostettiin erilaisista uskonnoista ja sitten buddhalaisuuden helvetistä. Aika mielenkiintoisia paikkoja ja aika spesifejä syntejä, joihin oli aika spesifejä rankaisuja sitten. Harmillisesti tänään sataa vettä, mutta katsotaan nyt, että saadaanko kuinka filmattua, mutta jatketaan tästä päivää täällä Singaporessa. Täällä on ton helvettimuseon ulkopuolella on tämmönen puistoalue, joka on ihan vapaasti päästävillä, ilmainen sisäänpääsy. Täällä on aika random patsaita, mutta myös jonkin verran noita tommosia teoksia, jotka kertoo erilaisia kiinalaisia kansantaruja. Kuulemma silloin aikoinaan on ollut ihan siis ykköskohde täällä Singaporessa, että täällä on paljon väkeä käynyt. Sitten me unohdettu, mutta nyt taas pandemia-aikaan niin paikalliset on alkanut käymään täälläkin. Ja nämä mun kaveritkin oli tuolla helvettimuseossa käynyt silloin, kun ne on ollut lapsia. Ja heitä oli sitten vanhemmat yrittänyt pelotella, että näin sulle käy, jos et ole kiltisti. Kuulemma aikaisemmin siellä on ollut myös semmosia niinku huutoja ja kiljumista ja semmosia aika pelottavia ääniä, mutta tänä päivänä ne oli otettu sieltä pois. Ollaan nyt tämmöisellä alueella kuin Tiang Paru. Tää on kuulemma tämmöistä vähän niinku vanhempaa Singaporea. Täällä ei ole niitä korkeita rakennuksia. Tänne on jätetty näitä perinteisiä rakennuksia. Ja se kävellään justiinsa täällä katoksessa, mikä on tällä sadepäivänä aika kiva. Paljon kahviloita ja putiikkeja. Tää on siinä mielessä myös erilaista aluetta, että täällä on vielä niin kun, tässä ihan ekassakin kerroksessa on asuntoja. Toki täällä on paljon näitä kahviloita justiinsa, mutta myös ihan asuntoja, mikä on hyvin poikkeuksellista Singaporessa, että yleensä vasta kakkoskerroksesta ylöspäin asutaan ja sitten noi on niin kuin liikekäytössä noin ekaskerrokset. Päästiinkin käymään paikallisessa talossa tai näissä täällä asunnossa yhdessä näistä tällä alueella. Täällä on tällainen sisäpihalle näkymä. Me ei viitti ihan kokonaan tätä asuntoa kuvata, koska tää on, siis kaverin kaveri on tätä asuntoa niin kuin vahtimassa täällä. Eli tää ei ole niiden oma koti, mutta tää on kyllä tosi makeen näköinen. Ja aika iso kuitenkin. Hieno näköala täältä. Näkyy korkeita uusia rakennuksia. Ja tässä on tää. Tää on oikeasti ihan valtava tää asunto. Täällä on en tiedä montako huonetta, mutta Singaporen asunnoksi aika jäätävän kokoinen. Keittiöstä on tällainen avoin näkymä tonne pihalle. Tässä ei ole siis mitään ikkunaa. Joo, kyllä täällä kelpaisi asua. Ihan tosi hyvällä paikalla ja valtava asunto, hyvän kokoinen. Ja nyt päästään käymään täällä paikallisilla markkinoilla. Nämä on kaikki semmosia paperista tehtyjä asioita, vaikka siis paperinen 7-up, mitä siis poltetaan ja lähetetään esi-isille. Vaikka jos joku haluaisi tämmöisen tuulettimen tai mitä tahansa olutta, niin paperiset poltetaan ja lähetetään sinne. Lentokoneitakin löytyy ja luksuslaukkuja, jos haluaa lähettää sinne tuon puoleiseen. Täällä markkinoiden yläkerrassa on aika iso food courtti. Tosi paljon vaihtoehtoja. Nyt päästään herkuttelemaan. Tää on kuulemma vegaanista. Tämmönen riisikakku, jossa on retikkaa päällä. Ja sit oli jotakin jamssikakkua myös. Tää on kans vähän semmonen, että ei oikein osais tilata, jos ei ois paikallinen mukana. Mutta nää on vegaanisia kuulemma. Ja tää on erityisesti tällä alueella kuuluisa. This is shui with preserved radish. Yeah. Shui is the water. Yes. Oh yeah. And kui is, what is that? Cake. Cake, okay. Yeah. So like Chinese cake. Chinese cake. Yeah. Rice cake with Rice cake. radish. Yeah, preserved radish. And chili, yes. And chili. Yeah. And this is called 鸡种班. Just rice cake.
right? Rice cake with the sweet sauce. sweet sauce. Yeah. Yam and rice. Yeah. Yes. We all go from the same. Yeah, and this is a rojak. Rojak. Yeah. Roja. Rojak. Yes, rojak is like I think it's a Malay from Malay language. It means mixing all the different things together. So Okay. there's like fruits and vegetables. So there's apple, pineapple. Then there's like vegetables. I think there's cucumbers, radish also maybe. Yes. Radish, and then there is this dough fritters, fried fritters. Ah, looks very And nice. the beancurd skin. And make skin, yes. So mixed in a dark sweet sauce and peanut. Yeah. Oh, looks very nice. This is kaya cake, kaya pandan. So kaya is pandan with coconut. Yeah, there's cake in between. So this is quite a popular dish or cake pastry in Singapore. Yeah. Kaya. Okay, let's eat. Let's eat. Ja tää on kuulemma sillä ihan tyypillistä just aamupalalla syödä näitä riisikakkuja ja tätä retikkaa. Tai sit just joku snacksi. Meillä on tässä myöhäinen aamupala. Niin... Very nice. Warm and nice. Let's try some chili. It's very good. Is it too sweet? The sweet sauce? I think it's good. Yeah. Okay, let's try the yam cake. Not much taste of yam, I think. Same as the same sauce, right? Yeah, same sauce. But the texture is a little bit different. Hyvä sekin. Is this chili as well? Yep. Oh, so you put like sweet sauce and chili. Yeah. Tässä on niinku vähän niin kuin mansikkahilloa ja sitten chilikastiketta tässä samassa ruuassa. Tämä on aika mielenkiintoinen, mutta hyvä. So for this store, they actually make pockets of bean curd and they stuff the vegetables inside. Oh, interesting. Okay, let's try. Tää on mielenkiintoinen. Tässä on niinku omenaa ja sitten täällä on papajaa ja ananasta ja sitten on niitä tämmöisiä niinku friteerattuja tofutaskuja, jossa on kurkkua sisällä. Ja sitten on tuommoista niinku maapähkinää haituvaa. Mä en oikein tiedä, onko tää niinku jälkkäri vai ei, mutta siis ihan tosi hyviä juttuja. Mutta siis just semmosia, että ei varmaan niinku tulisi itsekseen näitä syötyä. Onneksi oppaat. Täältä löytyy myös yksi harvoista Singaporen naissuutareista, jonne mun kaveri halusi tuoda kenkänsä. Toimii täällä tämmöisessä luukussa ikkunasta. Käytiin vähän sitten stressiä purkamassa tuolla raivohuoneessa. Siellä saatiin pulloja heittää seinään ja erilaisilla työkaluilla niitä myöskin sitten siitä lyödä pöydältä menemään. Että no kyllä se semmonen kerran elämässä kokemus varmaan toikin, mutta en mä nyt ehkä toisten menisi. Ei nyt ihan niin paljon stressiä ainakaan tällä hetkellä pukkaa, mutta kiva oli käydä. Käytiin vielä illallistamassa tommosessa tosi hyvässä vege-raflassa, eli kaikki oli ihan kasvisruokaa. Siellä oli myös oma vegaaninen lista, mistä sai valita. Oli kyllä oikein jees. Meillä oli tommonen oma huone, missä saatiin sitten ihan omalla porukalla olla. Täällä Singaporessa tällä hetkellä on rajoitukset sillä tavalla, että 5 henkeä saa kokoontua yhdessä, eli ihan maksimiporukalla oltiin nyt sitten tällä kertaa. Noin mun kavereiden miehet tuli myöskin tohon mukaan, niin oli tosi kiva. Me ollaan nyt täällä Orchard Roadilla. Täällä on tosi kivat valot, jouluvalot vieläkin. Vaikka vähän kiinalaista uutta vuotta kohti nyt mennäänkin tässä. Mutta sen verran vielä oli vatsassa tilaa, että tässä on kuulemma joku hyvä vegaaninen jätskipaikka lähellä. Niin mennään vielä sinne. Ja kiitos kavereille, että saadaan syöttää vegeä. Vaikka eivät sillain vegejä niin itse ole, mutta ihan superhyvää. Täältä löytyy kyllä hyviä vaihtoehtoja.
Oh, they have Singapore flavors too, like pulut hitam. Yeah. What is that? Pulut hitam? Black glutinous rice coconut. Ooh, that sounds very good. I think I may try that. Jätski oli kyllä tosi hyvää ja makuvaihtoehtojakin oli paljon. Mutta nyt päivä on kääntynyt illaksi. Mä oon saapunut jo tänne mun hotellille. Kiitos kun olit tänään meidän matkassa täällä mukana ja nähdään taas ensi kerralla. Moikka!